tää on tärkeä hoitaa kuitenkin. Niin no, mulla on joulossa tossa 15 000 €. Marja, mitä jos hakisit vaikka suun hygienistiksi? Teihän Marjan tarvitsee enää tehdä töitä, kun se on päättänyt hankkia rikkaan poikasta. Se tulee tämmöisestä suvusta, jonka säkin kyllä tiedät. Herlin! Stockman, ei Anttila! Okei. Jysk! No sit lupaat, et kerro kellekään. No voi, kelle minä nyt kerron sitten? Tolle.